Miika Hakkarainen, Joensuussa pelataan uppopallon ykkösdivisioonaa. Olet Joensuun joukkueen kapteeni ja olette rykittäneet jo kaksi aika suurinumeroisesti. Kuka on pahin vastustaja tänään? Ehkä se on Turusta tuo Saaristomeren porukka todennäköisesti, koska on myös ykkösenä omassa lohkossaan. Tällä näköisellä varmasti finaalissa nähdään heidät. Niin. Joensuu on perinteisesti ollut kova uppopallossa ja erityisesti ikämiessarjassa Joensuu on pärjännyt, mutta nyt joukkueessa on nuoria. Miten tähän on päästy? No, pikkuhiljaa ollaan yritetty vaan niin kuin markkinoida ja laji on vaikea tulla, koska ei näe muuten kuin periaatteessa altaassa tai nyt kun ollaan saatu kuvaa. Ja uppopalloa voisi ehkä määritellä, että se on kuten koripalloa rytkyn säännöillä veden pohjassa. Pitääkö tämä paikkansa? Kyllä, melkein paras. Ja yksi hyvä kuva on se, mitä ihmiset käyttää, on kuullut, että se on vähän niin kuin kaloja ruokkis akvaariossa, niin se siltä se näyttää. No kerrotko vielä, mitä tuolla veden alla tapahtuu? Eli kun hyökkäys lähtee, niin mitä siellä tehdään ja kuka tekee ja mikä on taktiikka? Eli molemmat joukkueet lähtee yleensä päädyistä pallon siinä keskellä ja yritetään kamppailla, vaan kuka nopeiten saa pallon ja sitten lähdetään siitä yleensä aina tietyllä hyökkäyskuviolla kohti vastustajan koria sinne saada vietyyn pallo sitten. No kerrotko vielä hieman puolustajien, maalivahtien ja hyökkääjien roolierot? Ja miten tapahtuu vaihdot? Tuolla nurkassa näkyy kaverit hyppimän välillä vaihtoon, niin miten ne tapahtuu? Eli aloitetaan vaikka maalivahit. Eli kaksi on per joka pelipaikka, koska toinen ei voi olla pohjassa ikuisuutta, niin toisen on pinnalta vaihettava. Eli maalivahti on aina korin päällä, eli se pitää sen, että ei saada päältä päin laitettuun palloa koriin. Ja taas puolustajan ero, että se on siinä korin eessä, ettei pääsisi korin alta hyökkäjä tulemaan. Ja hyökkäjä toki yrittää sitten tätä kautta saada pakin paikalta tai maalivahtia nostettuun ja tehtyyn koriin. No peli näyttää hyvin fyysiseltä. Miten saa koskea vastustajaa? Jos on pallo, niin ainut mitä ei saa, niin ei saa lyödä eikä varusteisiin tarttua. Muuten saa ihan. Kerralla V:ssä aina 6 ja 6 on vaihossa, eli 12 olisi pelaava kokoonpano. Ja hyvähän se olisi, koska peli on raskas, niin olla täysporukka.